Me olemme tähän saakka tottuneet siihen, että dihybriditehtävissä, joissa kahden geenin suhteen heterozygoottinen yksilö risteytetään resessiivisen homozygootin kanssa, syntyisi aina neljänlaisia jälkeläisiä ja kaikkia yhtä paljon. Mutta nyt risteytystehtävissä aina silloin tällöin tulee kirjainmerkintänä täsmälleen tämän muotoinen tehtävä, jossa jälkeläisinä syntyykin vain kahdenlaisia jälkeläisiä, tai sitten toisinaan niin, että syntyy kahdenlaisia jälkeläisiä paljon ja kahta muuta jälkeläistyyppiä hyvin vähän. Nämä kaksi tällaista jälkeläisjakautumien vähän niin kuin yllättävää muotoa viittaavat nyt sitten aina siihen, että kyseessä on niin sanottu geenien kytkentä. Ja tästä geenien kytkennästä mä nyt pikaisesti tässä saarnaan ihan lyhyen pienen pätkän. Me ollaan alleviivattu aika monessa dihybriditehtävässä aina sitä asiaa, että geenit A ja B sijaitsevat eri vastinkromosomeissa. Ja mä oon sanonut, että tää on hirveän tärkeä asia, mutta tätä ei tarvi vielä ymmärtää. No se ikään kuin tuon eri vastinkromosomeissa sijaitsemisen vastapooli tai vaihtoehto on nyt sitten se, että tehtävän laatija onkin valinnut tähän geenit, joiden lokus onkin samassa vastinkromosomissa. Voi nimittäin olla aivan hyvin niin, että jossakin kromosomissa on vaikkapa tuossa kohdassa tuon geenin A-lokus ja geenin B-lokus on siinä samassa kromosomissa esimerkiksi tuossa. Ja jos kerran tuossa vastinkromosomissa geeni A ja geeni B on täällä, niin sitten sen kromosomin vastinparissakin samoissa lokuksissa on nämä samaiset tutkittavat geenit. Tämmöinen tilannehan on ilman muuta aivan tämmöinen järkeen käypä, koska kromosomeissa on geenejä tuhansittain. Ei ole mitenkään ihme, jos sattuu valitsemaan tarkasteltaviksi tällä tavalla kytkeytyneet geenit. No nyt jos me ajatellaan tällaista kirjainmerkintää, iso A pikku A, iso B pikku B, niin se ei nyt kerrokaan siitä, millä tavalla nämä tutkittavat alleelit täällä kromosomistossa sijaitsevat. Meillä on jo riittävän paljon esimerkkejä siitä, mitä tapahtuu silloin, kun ne ovat eri vastinkromosomeissa. Mutta nyt tämä kytkentätapa täällä sisältää kaksi eri vaihtoehtoa. Voi nimittäin olla, että tällä genotyypillä toisiinsa kytkeytyneinä ovat nimenomaan nämä dominoivat alleelit, iso A ja iso B. Ne ovat siis samassa vastin kromosomissa. Ne roikkuu saman narun eri päissä niin kuin kahleella kytkettyinä. Eli tässä alleelit iso A ja iso B ovat toisiinsa kytkeytyneitä. Ja vastaavasti tietenkin myöskin nämä resessiiviset alleelit, pikku a ja pikku b, nekin ovat nyt sitten toisiinsa kytkeytyneitä. Jos ajatellaan, että tässä olisi tämänkaltainen kytkeytyminen tuolla iso a, pikku a, iso b, pikku b yksilöllä kysymyksessä, niin kun nyt vastinkromosomit tuolla asettuvat sitten sukupuolirauhasissa parijonoon ja siellä leikkaa tästä, katkoviiva ilmaantuu, niin tämä kytkentätapa tuottaa vain kahdenlaisia sukupuolisoluja. Sieltä tulee pikku a, pikku b sukusoluja ja toisaalta myöskin sitten iso a, iso b sukusoluja. Näitä tulee kumpaakin yhtä paljon ja todella meidän ikään kuin aikaisempaan osaamisemme tällaisena uutena kerroksena, niin on pakko nyt sitten vaan hyväksyä se asia, että voi helkkari. Toisinaan tällaiselta yksilöltä tuleekin vain kahdenlaisia sukusoluja. Ja jos nyt ajattelemme sitten taas tätä resessiivistä homozygoottia, niin siltähän tulee vain pikku a, pikku b sukusoluja täälläkin, vaikka kytkentä siellä jylläisi miten. Ja nyt jos me teemme tästä sitten risteytystaulukon, niin havaitsemme, että jaha, risteytystaulukkoon tulee nyt sitten vain kaksi sukusolutyyppiä tänne. Nämä kytkeytyneet alleelit eivät ikään kuin pääse eroon toisistaan.
Ja näin jälkeläisjakautumassakin on sitten vain kaksi jälkeläistyyppiä. Ja tässä tilanteessa ne ovat ihan samannäköisiä genotyypiltään ja myöskin tietenkin fenotyypiltään kuin mitä vanhempansakin olivat. No nyt tuolla risteytystehtävissä usein on juuri tällainen, ihan tämän muotoinen tehtävän asettelu, että lasautetaan siihen tehtävän alkuun, että tällainen yksilö risteytyi tällaisen yksilön kanssa. Syntyi vain kahdenlaisia jälkeläisiä kumpaakin yhtä paljon. Selitä tulos. No, ei siinä mitään. Sitä sitten vaan ruvetaan selittämään, että jaha, ne on selvästi kytkeytyneet, kun tuli vain kahdenlaisia jälkeläisiä. Jos ne eivät olisi kytkeytyneitä, niin siellähän pitäisi syntyä neljänlaisia jälkeläisiä. No, tässä äskeisessä esimerkissä meillä syntyi vanhempien kaltaisia jälkeläisiä. Ja nyt seuraava tämmöinen toistuva juoni näissä varsinkin YO-lautakunnan risteytystehtävissä on, että tehtävään tulee B-kohta, jossa kysytään, että mikä olisi selityksenä, jos tehtävässä olisikin syntynyt vanhemmista poikkeavia jälkeläisiä ja kumpaakin jälleen yhtä paljon. No, varmaan sinä, oi fiksu ja supernätti tai komea kuulijani, osaat jo arvatakin, että tuollaisen B-kohdan selityksenä olisi nyt sitten taas se, että siinä nämä alleelit olisivatkin kytkeytyneet ja sitten tällä heterozygoottisella kaverilla niin, että siellä olisi aina samassa vastinkromosomissa dominoivan alleelin kaverina resessiivinen alleeli tuosta toisesta geenistä. Ja jos et sitä tuossa itse hiffannut, niin katsotaanpa mitä tässä oikein tapahtuisi. Täältä resessiiviselta homozygootilta tulee pikku A, pikku B sukusoluja. Ja jos tällä genotyypillä kytkentä olisikin tämän kuvan mukainen, niin silloin siellä syntyisi iso A, pikku B sukusoluja yhtä paljon kuin syntyisi pikku A, iso B sukusoluja. Ja tästä kun virittelemme taas risteytystaulukon, niin sinne tulee jälkeläistyyppeinä alleeliyhdistelmiä, jotka ovatkin nyt näiden omien vanhempiensa sekoituksia. Mutta kuten huomaamme, syntyy vain kahta jälkeläistyyppiä. Eli nämä ovat nyt erinäköisiä kuin vanhempansa, erilais kuin van. Ja tässä on aina ikään kuin johtolanka, joka kertoo, että hahaa, täällä täytyy olla kytkeytyneinä resessiivisen ja dominoivan alleen. Ja jos nyt vielä tällaisena retrospektaakkelina palaamme tuohon kuvaan, jonka ensimmäisenä piirsin, niin siinähän tilanne oli se, että jälkeläistyypit ovat samannäköisiä kuin vanhempansa. Mä laitan tähän näin, että ne on vanhempiensa kaltaisia. Ja tää on sellainen johtolanka, joka kertoo aina sen, että jaha, nyt siellä on sitten kaksi dominoivaa alleelia samassa vastinkromosomissa ja kaksi resessiivistä tuolla toisessa. Tämä on nyt tätä geenien kytkentää. Oikeastaan täsmällisempää olisi suorastaan ilmaista, että alleelien kytkennästä on kysymys, koska tässä nimenomaan joudutaan ottamaan kantaa siihen, mitkä alleelit siellä on samassa vastinkromosomissa. Mutta tässä tämmöinen yksinkertainen asia, joka teidän nyt vielä, tai sinun nyt vielä pitäisi tässä sitten kyetä omaksumaan. Täsmälleen tuon edellä esittämäni tauluesimerkin kaltainen tehtävä on nyt tehtävä 32 näissä meidän verkkomateriaaleissamme, ja se kuuluu seuraavasti. Eräässä takaisin risteytyksessä iso S, pikku S, iso T, pikku T kertaa iso, pikku S, pikku S, pikku T,
syntyi vain kahta jälkeläistyyppiä. Iso S, pikku S, iso T, pikku T ja pikku S, pikku S, pikku T, pikku T. Vaikka jälkeläismäärä oli hyvin suuri. A. Mitä voit päätellä geenien sijainnista? Ja B. Mikä olisi selityksenä, jos jälkeläisinä syntyisikin genotyyppejä pikku S, iso T, pikku T ja iso S, pikku T, pikku T? Tässä tehtävässä nyt esiintyy tämä käsite takaisin risteytys. Sillä tarkoitetaan risteytyksiä, joissa toisena osapuolena on resessiivinen homozygootti. Näissä dihybriditehtävissähän tämä on se yleisin tällainen risteytyksen muoto, että toinen on resessiivinen homozygootti ja toinen on sitten useimmiten tällainen molempien geenien suhteen heterozygoottinen. Myöskin monohybriditehtävissä harrastetaan paljon takaisin risteytyksiä, että toisena osapuolena on sitten vain tällainen yhden geenin suhteen resessiivinen homozygootti. No, tämä on nyt tämmöinen ihan klassinen geenien kytkennän osaamista mittaava tehtävä. Ja tässä A-kohtaan päättelyketju on sitten seuraavanlainen. Tässä totean näin, että tavallisesti tehtävässä kuvatun takaisinristeytyksen tuloksena syntyisi neljänlaisia jälkeläisiä kaikkia yhtä paljon. Koska nyt syntyy vain kahdenlaisia jälkeläisiä, tutkittavat geenit sijaitsevat samassa vastinkromosomissa. Ne ovat siis toisiinsa kytkeytyneitä. Ja tämä on nyt tärkeä tällainen ajatuskulku, joka sinun pitää sitten näissä tehtävissä tuoda julki. Että tämä on se seikka, jonka sä hiffaat. No, seuraavaksi sitten katsotaan, että ovatko nämä jälkeläiset samannäköisiä kuin vanhempansa vai erinäköisiä. Ja nyt tässä A-kohdassahan todetaan, että ne ovat genotyyppiä myöten tosiaan aivan vanhempiensa kaltaisia. Ja se tarkoittaa sitä, että dominoivat alleelit, iso S ja iso T, ovat kytkeytyneet toiseen vastinkromosomiin. Ja vastaavasti sitten nuo resessiiviset alleelit, pikku S ja pikku T, toiseen vastinkromosomiin. Ja hyvä tänne on sitten piirtää aina näissä kytkentätehtävissä näkyviin nuo kromosomit, että miten ne siellä oikein ovat. Ja tämän jälkeen voi aina vielä varmistaa sitten tämän, että täsmääkö tämä jälkeläisjakautuma siinä tehtävässä annettuun risteytystaulukon avulla, se on näppärintä tehdä. Ja tämähän täsmää kyllä hyvin. No, sitten täällä on tämä kohta B, jossa kysyttiin, että mikä olisi tuloksena, jos jälkeläisinä syntyisikin näitä genotyyppejä, jotka ovat erilaisia kuin vanhempansa. Ja nyt tässä sitten selityksenä olisi, että nämä alleelit kytkeytyisivät toisiinsa niin, että siellä olisi aina iso S ja pikku T samassa vastinkromosomissa ja toisaalta taas pikku S:n kaverina iso T tuolla toisessa. Ja tässä kytkentätavassa risteytystaulukosta tulisi sitten vähän erilainen. Ja jälkeläistyypit jälleen olisivat, niitä olisi vain kaksi ja ne olisivat vanhemmistaan poikkeavia. Eli tässä tämän B-kohdan ratkaisu. Ja ehdottomasti sinun kannattaisi sitten käydä tuolla meidän verkkomateriaaleissamme käsiksi kansioon, jossa on tehtävät otsikolla vahvasti kytkeytyneet geenit. Risteytysuramme alkuvaiheessa piirtelin kuvia koirasta, josta tulikin sitten melkein kuin jänis, jolla oli tuolla sukupuolirauhasissaan käynnissä hirmuinen sukupuolisolutuotanto. Ja siellä tosiaan uroksella niin saattaa yhdessä vuorokaudessa tulla miljoonia siittiöitä ja naaraalla sitten elämänsä varrella satoja munasoluja. No, se, mitä tuolla tapahtuu tuolla siittiöissä, tarkoitan tuolla näissä emosoluissa, joista sukupuolisolut sitten meiottisen jakautumisen kautta maailmaan putkattavat, on geenien kytkennän kannalta semmoinen aika jännittävä asia.
Nimittäin, jos meillä on tuollainen emosolu siellä sukupuolirauhasissa ja siellä jossakin vastinkromosomiparissa on vaikkapa geenit A ja B, niin kun täällä syntyy sukupuolisoluja tässä kytkentätilanteessa, niin siellä toisinaan tapahtuu ilmiö nimeltä crossing over. Crossing over on suomeksi tekijäinvaihdunta. Ja se crossing over tarkoittaa sitä, että tällainen solu, joka on tässä meiosin ykkösmetafaasissa, niin kuin me nyt hienosti jo tiedämme, niin siellä toisinaan käy niin, että nämä metafaasissa olevat kromosomit sotkeutuvatkin toisiinsa. Ja silloin täällä solun keskitasossa tapahtuukin tällaista aidan ylihyppimistä. Nimittäin kun tällaisen sotkeutuneen kromosomiparin kohdalla solu jakautuu, niin kromosomin latvat päätyvätkin nyt sitten sinne tavallaan väärään tytärsoluun. Nämä kromosomit tuosta sotkeutumiskohdasta takertuu toisiinsa kiinni ja nämä kromosomit saavat ikään kuin ihan upouuden latvan, jossa tuleekin mukana tällaiset alleelit, joiden niin kuin oikeasti ei pitäisi siellä mukana tullakaan. No, tämä ilmiö tuottaa nyt siis tämmöisiä sukupuolisoluja kuin pikku A ja pikku B ja toisaalta tällä puolella iso A ja pikku B. Ja näiden periaatteessa tämän meidän tähänastisen kytkentäosaamisemme mukaan ei pitäisi nyt ollenkaan olla mahdollisia. Mutta tekijäinvaihdunta on nyt ilmiö, joka tuottaa tämmöisiä poikkeussukusoluja. No, niitä kutsutaan crossing over -sukusoluiksi. Tämä ristiinmeno on tuolla solujen jakautumisessa aivan tämmöinen sääntö. Että sitä tapahtuu aina. Mutta se, että tämä crossing over osuu meidän tutkimien geenien väliselle alueelle, riippuu siitä, kuinka kaukana nämä tutkittavat geenit ovat toisistaan tällä kytkentätilanteessa. Että onko geenin A ja geenin B etäisyys pitkä vai onko se lyhyt? Jos tämä geenin A ja B välinen etäisyys vastinkromosomissa on kovin lyhyt, niin silloin on äärimmäisen epätodennäköistä, että tällaista crossing overia tapahtuisi tuosta geenien väliseltä alueelta. Sitä tapahtuu täällä jossain muualla, mutta se ei vaikuta tässä meidän niin kuin tehtävän ratkaisussa ilmeneviin tuloksiin millään muotoa. Eli tämmöisessä tilanteessa crossing over on vähäistä. Mutta jos nämä tutkittavat geenit A ja B on valittu siten, että niiden kytkentä väli onkin pitkä, niin silloin nämä tietysti nämä kromosomit yltää useammin menemään ristiin. Ja mitä kauempana tutkittavat geenit on toisistaan, sitä enemmän näitä syntyy näitä tämmöisiä crossing over -sukusoluja. Mä näytän vielä tuossa kalvolta kuvan, joka havainnollistaa tuota crossing overin tapahtumista tuolla sukupuolirauhasissa. Tässä meillä nyt on vaikkapa munarauhanen tai siittiörauhanen ja siellä on nyt koko joukko näitä emosoluja, jotka ovat tuossa meiosin ykkösmetafaasissa, eli siellä on tiukka pariona-asetelma kaikilla vastinkromosomeilla. Ja me ollaan piirretty tähän nyt näkyviin ainoastaan yksi kromosomipari, jossa nyt sijaitsee ne meidän tutkimamme geenit. Tässä tapauksessa A ja B. Ja nyt täällä on lähdetty siitä, että tässä on kytkeytyneinä nämä dominoivat alleelit ja toisaalta sitten resessiiviset alleelit keskenään. No, tässä kuvassa näkyy, että näistä suurin osa näistä parijonotuksista, eli meiosin ykkösmetafaaseista, menee tällainen ihan siististi. Siellä on
näiden tutkittavien geenien välisellä alueella aivan asiat järjestyksessä. Mutta näistä 10 meiosin ykkösmetafaasista 2 täällä tapahtuukin nyt tämä crossing over. Eli täällä syntyy näistä syntyvistä sukupuolisoluista nyt niin kaiken kaikkiaan 16 tällaista niin kuin odotetun kaltaista tytärsolua siellä tulee, kun jokainen noista siis puolittuu. Ja sitten syntyy 4 kappaletta näitä crossing over -sukusoluja. Ne ovat tässä siis tämmöisenä selvänä vähemmistönä. Ja tämä onkin nyt tyypillistä sitten taas näille teille laadittaville risteytystehtäville, että siellä todellakin normaalissa tuollaisessa dihybriditilanteessa tehtävässä syntyy jälkeläisjakautuma, jossa on 2 jälkeläistyyppiä paljon ja sitten on 2 jälkeläistyyppiä, joita on tyypillisesti reilut 10%. Semmoinen varsin pieni vähemmistö. Ja niitä 2 vähemmistöä nyt on sitten toisiinsa verrattuna yhtä paljon. Eli jos teille tulee jälkeläisjakautuma, jossa on 2 jälkeläistyyppiä paljon ja 2 hyvin vähän, ja näitä kumpaakin on sitten niin kuin keskenään tavallaan yhtä paljon, niin se on merkki siitä, että tehtävässä on tapahtunut tämä kytkennän purkautuminen eli crossing over. Tätä asiaa katsotaan seuraavaksi tuossa vielä tehtäväesimerkin avulla. Kaksi tomaattikasvia risteytettiin keskenään. Risteytyksen siemenistä kehittyi 124 kookaskasvuista punahedelmäistä ja 119 matalakasvuista keltahedelmäistä kasvia. Ennestään tiedettiin kookkaan kasvun iso A ja punaisen hedelmän värin iso B olevan dominoivia. Selvitä kummankin sukupolven geno- ja fenotyypit. Mitä voit päätellä geenien sijainnista kromosomistossa? Mikä olisi selityksenä, jos jälkeläistöön olisi syntynyt vähäinen määrä kookkaita keltahedelmäisiä ja matalia punahedelmäisiä kasveja? Tämän tehtävän muoto heti viestittää siitä, että jaha, tämän täytyy olla kytkennän purkautumiseen liittyvä tehtävä tai ylipäänsä geenien kytkentään liittyvä tehtävä. Ennen kaikkea tämä, että jos huomaatte tehtävässä olevan tällaisen kohdan, jossa sanotaan, mikä olisi selityksenä, jos jälkeläistöön olisi syntynyt myös vähäinen määrä jotakin. Se on aina merkki siitä, että no nyt ainakin on kytkennästä kysymys, kytkennän purkautumisesta. No niin, päättelyketju tehtävän A ja B kohtiin. Ensin aloitamme allelimerkinnöillä. Väri geenistä oli versiot punainen ja keltainen ja siellä kerrottiin, että punainen on dominoiva. Kasvugeenistä oli versiot pitkä ja lyhyt kasvuisuus ja pitkä kasvuisuus oli dominoiva. Seuraavaksi käydään sitten käsiksi tehtävässä annettuun toimeksiantoon geno- ja fenotyyppien päättelemiseen. Tässä on kyseessä selvästi dihybridiristeytys. Ja sen tuloksena siinä alussa syntyy vain 2 yksilöitä ja kumpaakin tyyppiä yhtä paljon. Näin ollen väri- ja kasvugeenin täytyy olla toisiinsa kytkeytyneitä. Tämä on nyt tässä ihan ilmeistä. Jos ne eivät olisi toisiinsa kytkeytyneitä, niin siellähän pitäisi syntyä 4 jälkeläisiä kaikkia yhtä paljon. Tehtävässä ei ole vanhempien fenotyyppejä suoraan mainittu. Mutta todetaan, että 1/2 jälkeläisistä edustaa dominoivaa fenotyyppiä ja 1/2 resessiivistä fenotyyppiä. Näin ollen voidaan päätellä, että vanhemmat ovat sekä genotyypiltään että fenotyypiltään samanlaisia kuin nämä jälkeläisensä. Eli molempien geno- ja fenotyyppi on sama. Iso A pikku A, iso B pikku B on 1/2 jälkeläisistä ja pikku A pikku A pikku B on 2/2 jälkeläisistä. Tämä edellyttää geenien kytkeytymistavalta sitten tämän oheisen kuvan mukaista toteutumista. Siellä pitää olla dominoivien alleelien toisessa vastinkromosomissa ja resessiivisten alleelien toisessa vastinkromosomissa. Ja vieläpä niin lähellä toisiaan, niin lyhyen matkan päässä, että crossing overia ei tuosta välistä nyt sitten ihan hevin pääse tapahtumaan.
Tuossa risteytyssä taulukossa nuo äsken mainitut sukupuolisolut ja jälkeläistyypit, jotka ovat nyt siis samanlaisia kuin omat vanhempansa. No, tuolla tehtävän kohdassa C esitettiin kysymys, että miten selitettäisiin, jos siellä syntyisi myös pienet vähemmistöt, vanhemmista poikkeavia jälkeläisiä. Ja tämähän nyt sitten olisi tapahtuma, johon tarvitaan crossing overia. Eli mikäli nämä geenit A ja B olisivatkin sen verran kaukana toisistaan tuolla vastinkromosomissa, että ne ylttäisivät menemään tuosta välistä ristiin aina joskus, niin sinne syntyisi kaksi vähemmistösukusolutyyppiä, iso A pikku B ja pikku A iso B. Ja nämä sitten ovat crossing over -sukusoluja, jotka risteytystaulukossa tuottavat crossing over -jälkeläisiä. Ja tässä tuo risteytystaulukko tällaisessa crossing over -tilanteessa. Tämä on varsin näpäkkä tämmöinen klassinen kytkentään ja kytkennän purkautumiseen perustuva tehtävä, joka kannattaa opetella ihan itse sieltä kaivamaan auki. Tee kotona itse tämä tehtävä. Ja tässä on oikein todellinen kytkennän purkautumistehtävien herkkupala tuolta verkosta, tomaattitehtävä, jossa tehtävän kuvaus kuuluu näin. Tomaatilla on pitkäkasvuisuus dominoiva ja lyhytkasvuisuus resessiivinen, pyöreä hedelmäisyys dominoiva ja soikea hedelmäisyys resessiivinen ominaisuus. Kun risteytettiin pitkä pyöreä hedelmäinen yksilö lyhyen soikea hedelmäisen kanssa, saatiin seuraavat jälkeläismäärät: 89 lyhyttä soikeata, 86 pitkää pyöreätä, 12 pitkää soikeata ja 13 lyhyttä pyöreätä yksilöä. Selvitä emo- ja jälkeläisyksilöiden genotyypit. Ja sitten kohdassa B tehtiin toinen aivan saman muotoinen risteytys, jossa saatiinkin 6 pitkän pyöreätä, 7 lyhyen soikeata, 43 pitkän soikeata ja 44 lyhyen pyöreätä yksilöä. Ja kysymys kuuluu, miten aikaisemmasta risteytyksestä selvästi poikkeavat lukusuhteet ovat selitettävissä. No nyt jokainen, joka tuntee nämä tehtävätyypit, havaitsee heti, että jaha, tässä on tyypillinen kytkennän purkautumistehtävä, koska täällä molemmissa kohdissa syntyy kahta jälkeläistyyppiä hyvin paljon ja keskenään suunnilleen yhtä paljon, ja kahta muuta jälkeläistyyppiä vähän ja taas keskenään suunnilleen yhtä vähän. Eli tämä on aivan klassinen tällainen kytkennän purkautumistehtävä. Nämä kaksi vähemmistöä ovat niitä crossing over -jälkeläisiä. Ja ihan näiden pienten vihjeiden perusteella tässä voi lähteä tehtävää ratkaisemaan sitten siltä pohjalta, että risteytys ilman muuta on tällainen tyypillinen takaisinristeytys, jossa kahden geenin suhteen heterozygoottinen yksilö risteytetään kahden geenin suhteen resessiivisen homozygootin kanssa. Ja sen jälkeen sitten vaan sovitaan alleelimerkinnöistä. Minä käytän täällä pituuskasvugeenistä L-aakkosta ja muotogeenistä S-aakkosta ja ihan normaalit iso- ja pikkukirjain alleelimerkinnät. Ja sitten ruvetaan tehtävää ratkaisemaan. Tuossa A-kohdassa on risteytyksessä jujuna se, että kun havaitaan, että syntyy kahta jälkeläistyyppiä hyvin paljon, niin sittenhän pitää seuraavaksi tsekata, ovatko ne vanhempiensa näköisiä vai erilaisia. Ja nyt havaitaan, että syntyvät jälkeläiset ovat vanhempien kaltaisia, nämä enemmistöjälkeläiset. Ja silloinhan me saadaan sitten heti tuohon risteytystaulukkoon, niin tämän perusteella, tai oikeastaan tämän perusteella voidaan päätellä tämä kytkentätapa. Siellä on siis kaksi dominoivaa alleelia kytkeytyneenä toisiinsa, ja toisessa vastinkromosomissa kaksi resessiivistä alleelia kytkeytyneenä toisiinsa. Ja nyt nämä kaksi sukupuolisolutyyppiä, jotka tässä nyt tulevat, iso L iso S ja pikku L pikku S, ovat näitä enemmistösukusoluja, ja ne tuottaa enemmistöjälkeläistyypit. Ja sitten vähemmistöjälkeläiset ovat crossing overin tuloksena
syntyneistä sukupuolisoluista peräisin. Eli nyt crossing over sukusoluina tulee iso L pikku S ja pikku L iso S. Tässä esitellyt sukupuolisolutyypit sijoitetaan risteytystaulukkoon ja pidetään koko ajan mielessä, että nämä kaksi ylintä sukusolutyyppiä tässä Y-akselilla ovat näitä enemmistösukusoluja ja kaksi alempaa ovat crossing over sukusoluja. Ja silloin tänne tulee nämä crossing over jälkeläiset tähän risteytystaulukon alareunaan tässä tämän näköisessä layoutissa eli asettelussa. Ja B-kohtaan on muuten hyvin samantyylinen, mutta siinä vaan nämä jälkeläistyypit, jotka äsken olivat enemmistöinä, ovat vähemmistönä. Ja vastaavasti nämä, jotka ekassa risteytyksessä olivat vähemmistönä, ovatkin tässä B-kohdassa enemmistönä. Siellä siis syntyy paljon vanhemmista poikkeavia jälkeläisiä. Ja silloin kytkentätapa on se, että toisessa vastinkromosomissa on aina toinen alleeli dominoivana ja toinen resessiivisenä. Ja kun tässä tapahtuu tekijäinvaihdunta eli crossing overia, niin ne crossing over sukusolut ovat sitten näitä iso L iso S sukusoluja ja pikku S sukusoluja. Ja kun nämä tässä esille saadut neljä sukusolutyyppiä laitetaan taas risteytystaulukossa näkyviin, niin silloin sitten enemmistöjälkeläiseksi muuttuvatkin nämä, jotka olivat tuossa äsken vähemmistöinä, ja crossing over jälkeläisiä ovat nämä lähempänä origoa olevat jälkeläistyypit. Tämä tehtävä 11 on aivan tämmöinen klassinen kytkennän purkautumistehtävä, joka sinun pitäisi sitten kyetä aivan otsallasi tuolta heti huomaamaan, että jaha, tästä on kysymys.